katsotaan tämän nuoren taitorin. Ai, näittekö minkä maalin kaveri iskee? Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Ottaa mailan lapaansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat köntällä, että herranjestas, mitä siellä tapahtui? Hyvää iltaa. Iltaa tätä mua seuraa. Tuolla koirat nähti näköjään. Koirat lähti painattamaan mun eri suuntaan. Kyllä. Vieläpä se on muuten tämmönen kanssa. Jääkiekko maali tuollainen pikku. Pitää tuo nostaa johonkin isommas sitten ja... Isommas, mitä vittua minä nyt selitän. Siis ylemmäs. Johon niin saatana tuommassa vaikka vitun lavoille ja johonkin ylös ja tehdään joku lämimispaikka. Ei tuohon jokkeen kyllä uskalla mennä vittu, ei se kestä. Se on virtova tuo, niin ei sinne uskalla mennä. Joo, ei tässä mitään. Talo on lämmitystä. Näkkykö sillä kun savu nousi? Paskat nää saatana. Ei näy perkele. Tuossa on muuten satelliittiantenni. Näkyykö se sekkiä? Tuommoinen niin... Digiboksissa on muuten kortin, niin... Sopikin me vähän muuta kikkonaa. Pikku kakkosen saatana. Eipä tuota telekkaria tosi tule katoa. Niin tosiaan. Suomihan voitti maailman mestaruuden niissä nuorissa ja täytyy sanoa, että se finaalipeli niin oli jännä peli. Kyllä on yksi parhaita peliä, mitä on kahtanut. Että. Tuommoista kun se olisi mies miehissäkin pittu, että tuommoinen on niinku se voiton tahto. Ne on noilla nuorilla just kun ne on vittu, kun ne on niin nälkäisiä ja niillä on sitä tahtoa tehdä jotta, niin kyllä ne vaikka väkisin, se on se. Nyt tämä uusi, tämä Puljujärvi, oma mikä järvi se nyt on, ja Laine ja Aho, niin siinä se on se seuraava. Siinä se on se ketju nyt, mitä sitä on odotettu, perkele. Uusi Selänne Koivu Lehtinen, se on siinä se ketju. Mitä siellä on mihin? Siellä on kaadeltu saatana pitkin maata. Niin siinä se on se ketju minusta. Ja ihan minusta voisi niinku ihan huoleta tuon ketjun otto kokonaisuudessa niin miesten kissoihin. MM-kissoihin ainakin. Ja ne tietysti olympialaisessa vielä niin... Ne saattaa olla eri juttu, mutta eihän siinä kaavamme kun ne tuosta kehittyy. Noin hyviä avat jo nyt, niin kyllä voisivat skoraturnaksen viemua ihan, jos ei nyt jotta, niin koko ketju, niin sen Laine ainakin ja Puljujärvenkin voisi ja koko minusta kaikki voisi MM-kissoihin ostaa miehiin jo. Minä en nyt muista, että piässäkö ne vielä. Minulla ei ole muuten tietoa siitä, että alaikäisiä, niin saako ne pelata miesten kisoissa. Mutta joka tappaksessa niin on kyllä niin hyvä homma, että tullaan uusia hyviä pelaajia. Niin. Kyllä sitä kun ajattelin tuonne eteenpäin nyt, niin olympialaisen seuraavinkin olympialaisen 2000, milloinkas ne nyt onkaan. Edelliset oli, milloinkas ne oli? Vittu, kun minä en muista nyt mitään. Onko ne 2018 vai 20? Ihan sama, mutta siellä alkaa olla jo Suomella semmoista sukupolvoa, että no Parkkoviha on nyt jo täydessä liekessä, että ja muita sitten kun näitä ajetaan sissä, niin kyllä siellä niinku alkaa olla mahdollisuuksiakin jo johon. Joo. Tuossa on muuten nyt niin päivitetty uudempi perkolaattori.
vettää sillä lailla, että iltakahvittuu. Salatettapas tuo tuohon. Hei vittu. No, ruokavuotteet vielä, mutta eipä se haittaa mitään, kun laittaa tätä kahvit tulee. Sitähän tulee kysymys, että mikä, miten käy lämpiä ja tämä talo, niin no, puulla ja sähköhän tässä on. Siinä on niinku katossa. Ei oo mitään patterita, vaan se menee katossa se lämmitys. Ja ne tuota joka huoneessa on ne keseilyssä yksiköt, mistä pystyy sitten sieltämään sitä kattolämmitystä, mihinkä se haluaa. Kyllähän se nyt kovimmilla tämmöisillä pakkasilla, niin nyt juottuu vähän pitemmän päällä niitä enemmän. Mutta ei ne tuollaisella sanottaa alle 20 pakkasilla, niin hirveästi aika pienellä ovat. Ja sitten tuota puulla takalla, varaava takka on. Ja sitten tuossakin on keskissä tämä uuni ja tuoli, tuossa tuo seinä on varaava, se varroo lämmön. Niin. Niillä pääsee melko pitkälle ja sitten ilmalämpöpumppu asetetaan sitten sillä, että sitä ei saa sillä tehdä, että sen laittaa niinku antamaan. Nyt jos laitetaan tuo kattolämmitys vaikka 17 asteessa, niin silloin pitää ilmalämpöpumppu sieltä 22 tai niin edelleen, että se pitää pikkusen muutama aste ylemmäs laittaa. Sitä ei voi laittaa joku sammoa pyytämään. Silloin se toimii, niin se on. Niin kuin just niin hirveästi ei niin kuin ylimääräisiä valoja ei tule piettyä vielä niin kuin turhoa. Aina jotta tuolla on pikkuvalot ja mutta ei tuolla muissa huonossa missä ei niin kuin turhia valoja ole vielä. Että kun se on se sähkö, niin sitä nyt vittu ja tietokone, niin ei ole tietokone ennen niin kuin 24/7 vielä niin kuin se ennen oli. Että sitä käytetään silloin vielä vaan kun sitä tarvittaa. Eikä hirveästi kyllä täytyy sanoa, niin kuin kaikki kommentteja tuommoisia, niin ei nyt hirveästi kerki. On kyllä minä puhelimen kautta pysyn niihinkin vastaamaan, mutta kun ei nyt hirveästi tule netissä, kun on tuota saatanan touhumista niin paljon, niin kuin ei vaan kerkiä. Sitä äkkiähän kyseltiin, että just niin kuin, että sekoilu. Eikö tule sekoilupideota, niin täytyy sanoa, että virta. Ei virta riitä kerta kaikkiaan sekkoa. Kyllähän sieltä jos sekkoilua on vaan illasta alkaa olla niin saatana. Sitä on illasta jo niin väsynyt, että jaha, sahvako sieltä tulla. Illasta alkaa olla jo niin väsynyt, että hyvin kyllä nukuttaa ja viieltä aina kuitenkin pitää aina uudestaan nostaa ylös. Mutta ei kyllä väsytä sitten aamulla yhtä, kun vielä noussa, niin alkaa olla helposti tuota ja mieluummin sitä noussa on vielä ylös kuin vittu 12. Kyllä se kun on semmonen säännöllinen rytmi, niin on se paljon parempi joskus, kun on ollut, että kun se on ollut vituillan, kun ei ole oikein mitään ollut tekemistä, niin ollut vaan, niin kyllä se on paljon parempi, kun se rytmi on semmonen hyvä. Ja tosiaan, niin videota koita aina tehdä, kun jaksan ja tuota näin pois, mitä kaikkea touhumista aina tullutkin. Varmaan kesän aikana tullut sitä enemmän tuossa videota ja näin nikkästi. Voi eppärisi ainakin. Kyllä sitä nyt talvillakin tullut. Onhan tässä nyt tullut tuossa tehtyä jonkun verran, mutta aina sen mukka, että mitä jaksaa ja näin nikkästi. Mutta ei siinä mitään. Perkele. Mutta ei siinä mitään. Laitetaan tuosta vähän takaluukkuja aaki. Niin antaa tuosta vähän lämpöä nyt tulla. Ja ruveta tässä pikkuhiljaa. Niin
Tuossa on ne iltakahvin juontia. Sitten tuossa myöhemmin niin emäntä tullut töissä, niin saunan lämmityksiä. Näin nekkästi. Mutta lopetetaan tältä päivältä nyt kokonaisuudessaan videot täältä tähän ja palataan seuraavassa videossa taas asiaan. Se on kaikille. Hei hei!